Ne oli 4 vuotta puhunut pelkästään yhdestä miehestä ja sitten tuli toinen presidentti, katsotaan miten käy. Mutta kyllä sitä mielenkiinnolla aina seuraa ja suurvaltapolitiikka on mielenkiintoista ja se kuinka paljon Suomessa seurataan näitä vaaleja on tosi niin kuin yllättänyt mut, että kun esimerkiksi ei tässä maassa, niin ei me seurata Suomen presidentin vaaleja kovin tarkasti. Ei varmaan. Voimasuhteet vähän eri päin näillä mailla. Mutta kun sä tunnet näitä kumpiakin, siis republikaaneja ja demokraatteja sun kaveripiirissä, sitten täällähän puhutaan myös siitä, että Yhdysvallat on tosi jakautunut maa, ja pelätään jatkuvasti sitä, että tämä jakautuminen johtaa just jopa sisällissotaan, minkä sä tuossa sanoit, niin onko nämä sun kaverit, onko siellä siis semmoista, että pystyykö republikaanit ja demokraatit tulee keskenään toimeen? Vai onko se omissa piireissä? Joo, kyllä. Niin, kyllähän he aina, siis se terve dialogihan on aina niin kuin suotuisaa, mutta kyllä he tulevat keskenään toimeen, että semmoinen niin kuin sisällissodan lietsominen ja semmoinen siitä niin kuin puhuminen ja asiointi, niin Amerikkahan on ollut 200 vuotta kahtia jakautunut maa, ja se ei ole muuttunut siitä yhtään mihinkään. Nyt on vaan tämä uutisoinnin määrä, koska on polarisoiva henkilö, joka on ollut valkoisessa talossa pitkään ja tehnyt sitä ja tätä, niin sitten